Tervetuloa Kauneustuben kanavalle. Mä oon Paisalha J. Ja tänään mä teen teille tällaisen tosi helpon smokey eye makein. Elikkä mä aloitan tän makein laittamalla tollasta Urban Decayn primer, potion, luenvärin pohjustusvoidetta. Ja sitten sen jälkeen mä otan ton mun Increak Cosmetics paletin. Elikkä tossa on tollasia neutraaleja sävyjä ja noin kaikki mattomaisia. Elikkä ensimmäisenä mä otan tollasen oranssahtavan sävyn ja sitä mä laitan tonne mun luomivakoon ja alan häivyttää sitä. Sitten mä otan tollasen isomman Jack Winsin siveltimen ja sitten mä häivyttelen vielä lisää luomiväri, jota mä just äsken laitoin. Ja sitten mä otan tollasen tummemman ruskeen sävyn ja sitä mä laitan ton luomivärin päälle, jota mä äsken laitoin. Ja sitten häivyttelen sitä. Ja sitten mä otan ton kaikista vaaleimman sävyn. Ja sitä mä laitan sitten tonne koko luomelle. Ja sitten mä laitan sitä myös tonne kulmaluulle. Sitten mä teen rajaukset tollasella Essenssin veden kestävällä Liquid Eyeliner rajausvärillä. Sen jälkeen mä otan ton kaikista tummimman ruskean sävyn ja sitä mä laitan myös tonne luomivakoon. Ja sitten häivyttelen sitä tossa niin kauan ennen kuin se näyttää mun mielestä hyvältä. Ja sitten mä laitan tollaista nudea rajausväriä, laitan sitä tonne vesirajaan. Nyt mä vaan taivutan ripset. Ja sitten laitan tollaista Model Go:n ripsiväriä. Ja nyt meikki onkin sitten valmis. Kiitos kun katsoit tämän videon. Hei hei!